Moi, tässä on arvonta ja tähän saa osallistua vähintään 5 tai 5. Niin, ja me arvotaan tänään tällainen ankka. Mä saan nää liat täältä. Niin, ja sitten lähetä osoite yksilöllä. Ja täällä on reikä, LPS-merkki. Ja mä putsaan ne liat pois. Tämmöinen ankka. Ja ole luotettava. Mä en rupea mihinkään. Jos sä annat väärän osoitteen, lähetät viestillä mulle, kommentilla siihen arvontaan, että lähetin vahingossa sulle väärän osoitteen, niin sit voit lähettää uuden. Mutta jos sä tahallaan lähetät, niin sit se menee ihan väärän paikkaan. Niin et siinä on mitään järkeä. Ja sitten laitat vaan tuon kommentteihin. Osallistumisaika loppuu. Ja se loppuu sitten tänään on 13. päivä ja se loppuu 28. päivä. Okei, joo. Sitten kesäkuuta. Ei kun tätä kuuta siis. Niin, eli kesäkuuta. Niin. Ja. Niin sitten. Ole luotettava. Ja laitat kommentteihin sitten osallistumiseen. Moikka. Luotettavaa.